Keijo Karainen, olet kirjoittanut kirjan puujalkavitseistä. Puujalla korjavasti ontuvien vitsien käsikirja. Kerro heti alkuun yksi puujalkavitsi, niin tiedetään mistä on kyse. Puujalkavitsi. No esimerkiksi miltä kuulostaisi tämmönen, että näyttelijä meni uimahalliin ja teki hyvän crawl-suorituksen. No niin pitääkin. Se on nimenomaan tarkoitus. No, mikä on puujalkavitsi? Miten puujalkavitsi eroaa muusta huumorista? Sen voi tiivistää näin, että kun yleensä vitsin jälkeen yleisö nauraa ja kaikilla on hauskaa, niin puujalkavitsin jälkeen kuulijat itkevät ja ainoastaan sille vitsin kertojalla on hauskaa. Onko puujalkavitsin kertoja siis sadisti vai masokisti vai sanomasokisti? Pikemminkin puujalkavitsin kertoja on narsisti. Eli puujalkavitsit on ehdottomasti narsistisia huumorilaji ja siinä mielessä ne antaa myös hyvän kanavan tämän narsismin toteuttamiseen. Semmoisen varattoman kanavan. Mites ketkä kaikki voit käyttää puujalkavitsiä? Onko esimerkiksi poliitikoille turvallista käyttää puujalkavitsiä huumoria? Kyllä, ja suorastaan se on hyvin tyypillistä poliitikoille, koska poliitikohan pitää olla toisaalta hyvin tämmöinen uskottava, vähän semmoinen niin kuin vakavamielinenkin, mutta toisaalta sitten ei saa tietysti olla mörököllikään. Eli siinä pitää olla semmoisia sopivan mietoja vitsiä, jotka menee vähän siihen suuntaan, mutta ei naurata liikaa. Nyt kerrottiin jo, mitä ei kannata tehdä. Onko jotain muita sudenkuoppia, kun ei saa olla liian mieto? No tietysti tämmöinen, että vaikka kyse on puujalkavitseistä, niin pitää suhtautua sille riittävän kunnianhimoisesti, eli pitää niin kuin itse kehittää vitsit. Eli esimerkiksi internetistä ei kannata lähteä kopioimaan vitsejä, eikä pidä käyttää muiden juttuja hyödyksi. Ja sanotaan, että semmoinen selkeä rakenne pitää löytää puujalkavitseistäkin, että pohjustus ja sitten se niin sanottu punchline, mikä räjäyttää se koko vitsi. Miten sitä pystyy harjoittamaan? Siis jos kerran kieliseppous on se taikuruus, että sä oot kopioida muiden juttuja, miten voi opetella olemaan hyvä puujalkavitsien kertoja? No se on ihan vaan, että kannattaa vaan pyöritellä sanoja mielessään ja ottaa oppia sanataitureista, lukea paljon hyviä kirjoittajia, huumoriammattilaisia, käydä stand-up-klubeilla, että siitä se niin kuin pohja syntyy ja omalle vitsailulle. Saako olla tuhma? Kaikista asiasta voi vitsailla, myös seksistä, mutta tässä on semmoinen niin kuin vaara, että usein ne on aika kliseemäisiä ja ei anna mielikuvitukselle tilaa nämä alapäin jutut. Eli kannattaa olla harkiten käyttää niitä ja yrittää keksiä semmoinen tuore näkökulma johonkin siihen asiaan. Kirjassa kerrot, että on maailmalla keksitty maailman paras vitsi. Mm-hmm. Miten on mahdollista määrittää maailman paras vitsi? Se saatiin selville tieteellisellä tutkimuksella, eli oli tämmöinen 2 vuotta kestänyt projekti, jossa oli nettisivu, missä oli tallennettu paljon vitsejä, ja sillä nettisivulla kävijät saivat sitten arvioida näitä vitsejä. Ja mikä voitti? No, siinä voitti tämmöinen vitsi, en tiedä uskaltaako sitä kertoa, koska se on tieteellisellä tutkimuksella todettu maailman hauskimmaksi. Hengenvaarallista tavaraa saattaa mahakramppi iskeä. Joo, aivan. Mutta ehkä tässä nyt voidaan ottaa riskiä käydä läpi tai vitsiä. Joo, eli maailman kaikkien aikojen hauskin vitsi menee näin. On 2 metsästäjää erämaassa metsästä. Siellä kävelevät ja yhtäkkiä toinen sitten niin kuin kaatuu maahan ja näyttää elottomalta. Näyttää tosiaan, että on kuollut. No toinen sitten tietysti tässä niin kuin säikähtää ja ottaa kännykän ja soittaa yleiseen hätänumeroon ja sanoo, että olen täällä erämaassa ja apua. Näyttää siltä, että minun kaverini on kuollut. No, hätänumerosta todetaan, että joo, ihan rauhallisesti, että voimme kyllä auttaa täältä, että varmistakaa nyt aluksi, että hän on kuollut. No, hetken hiljaisuus, sitten kuuluu laukaus ja sen jälkeen puhelimesta kuuluu selvä, mitä seuraavaksi. Siinä oli maailman kaikkien aikojen hauskin vitsi. Sattuu. Onko tuo mies silloin? Onko edes tutkimusprofessorin mielestä paras vitsi? Ei tosiaankaan, siis toihan on niin täysin puujalkavitsi, ei se niin naurattanut yhtään kertaa, kun se eka kerran luki, että tutkimuksen johtaja... Niin puujalkavitsi ei naurattanut ollenkaan, eikö puujalkavitsi pidäkään naurattaa? Niin, mutta se vaan kertoo, että se on puujalkavitsi, eikä suinkaan maailman hauskin vitsi. Mutta tosiaan tämä tutkimuksen johtaja oli itse myös valmis myöntämään, että ei se niinku ole oikeasti maailman hauskin vitsi, vaan se on ehkä niinku maailman miedon vitsi. Semmoinen, mikä niinku nyt vähän niinku hymyilyttää ihmisiä kulttuurista riippumatta. Nimenomaan, että rajat ylittyvät. Aivan. Onko sulla loppu jotain jekkua, miten kertoo joka esimerkiksi joku oikeasti hyvä puujalkavitsi, joka sitten olisi todella semmoinen, joka on sopivasti ontuva? Joo, sanotaanko näin, että yksi tulee mieleen kevätpyrjeestä vuodelta 2000, mikä on tämä koululaisten lehti, että se oli tämmöinen vitsi, että mitä tapahtuisi, jos maailmassa olisi pelkkiä savolaisia ja turkulaisia.
No ei mitään. Keijo Karjalainen. Tämä sentään on kuitenkin Pasi Heikoran parhaaksi suomalaisen huumorin käsikirjaksi kehuma teos, joten tämä täytyy sitten kuitenkin olla hauska. No tämmöistäkin viestiä on tullut, että jotkut on sanonut, että jopa on naurattanut tämän lukiessa. Ja sanotaan, että näitä puujalkavitsejä sieltä löytyy joka sivulta ja parhaimmilta sivulta useampiakin. Sen kanssa mennään. Kyllä, kiitos.